5-2. Tervetuloa puhetta ja seuraamaan sen jälkeistä ilotulitusta. Olen kunnanjohtaja Henri Ruotsista. Arvoisat uuden vuoden vastaanottajat, seisomme jälleen vuodenvaihteen kynnyksellä, valmiina sulkemaan yhden luvun ja avaamaan uuden. Uusi vuosi tuo mukanaan toivoa, mahdollisuuksia ja lupauksia. Se on aika, jolloin voimme katsoa taaksepäin kiitollisina ja eteenpäin odottaen. Tällä kertaa erityisesti, koska kyseessä on kunnan 150-vuotis juhlavuosi. Kulunut vuosi on pitänyt sisällään haasteita ja muutoksia. Kuntamme talous on heikko ja olemme joutuneet aloittamaan talouden tasapainotusvuotta. Joudun kuitenkin toteamaan, että hankalimmat päätökset ovat vasta edessä. Olen varma, että kohtaamme ne yhdessä, osoittaen sitkeyttä ja sopeutumiskykyä. On aika muistaa ne hetket, jotka ovat opettaneet aikaisemmissa hankaluuksissamme meille jotain arvokasta ja vahvistaneet meitä. Niillä opeilla selviämme varmasti tämänhetkisissämmekin haasteissa. Uusi vuosi avaa oven uusille mahdollisuuksille ja lupaa tuoda mukanaan uusia seikkoja. Tällä kertaa uusi vuosi on erityinen, sillä juhlimme kunnan 150-vuotista taivaalta. Mittavaa verkkopalvelua juhlistamaan menneitä, juhlistamaan nykyisyyttä ja luomaan näkyviä tulevaisuuteen. Se on mahdollisuus tehdä uusia suunnitelmia, tavoitella unelmia ja asettaa uusia päämääriä. Se on hetki, jolloin voimme kääntää uuden sivun kirjassa ja kirjoittaa uuden tarinan. 150 vuotta sitten tämä kunta sai alkunsa rohkeiden ja visioita omaavien ihmisten käsissä, jotka päättivät rakentaa yhteisön, jonka juuret ovat vahvasti tässä maaperässä. He ovat jättäneet meille perinnön, joka kantaa meitä eteenpäin. Kuluneiden vuosikymmenten aikana olemme kohdanneet monia haasteita ja saavuttaneet monia voittoja. Kuntamme on kasvanut, kehittynyt ja muuttunut yhteisöksi, joka heijastaa sitoutumistamme ja päättäväisyyttä. Siksi olen varma, että tälläkin kertaa selätämme hankaluutemme. Juhlavuonna haluamme kunnioittaa niitä, jotka ovat rakentaneet kunnan menneisyydessä. Heitä, jotka ovat uudelleet aikaansa ja energiansa yhteisen hyvän eteen. Kiitos heille antaumuksellisesta panoksesta. Kun uutena vuotena juhlimme tätä virstanpylvästä, emme voi olla katsomatta tulevaisuuteen. Näin edessämme uusia haasteita, mutta enemmän mahdollisuuksia kehittyä ja kasvaa vahvemmin. Olemme valmiita tarttumaan toimeen samalla päättäväisyydellä ja yhtenäisyydellä kuin ennenkin. Tässä uuden vuoden juhlassa ja juhlavuoden avauksessa haluan kiittää jokaista kuntamme asukasta ja yhteistyökumppania. Teitä, jotka olette olleet osa tätä matkaa. Yhdessä olemme luoneet yhteisön, johon olemme ylpeitä kuulua. Pian nähtävä ilotulituskaan ei olisi toteutunut ilman yhteisön panostusta. Kiitos paikallisille yrittäjille. Toivotan teille kaikille onnea, terveyttä ja menestystä tulevalle juhlavuodelle. Olkaa rohkeita unelmoimaan suuria ja astumaan kohti uusia haasteita. Nyt jos koskaan on se aika. Hyvää uutta vuotta!
Kiitos.